tömpö, tule juomaan kaakkauta, se jäähtyy. Joskus musta tuntuu siltä, että vaikka mä oon 4 vuotta vanha, niin musta tuntuu siltä, että mun aivotoiminta on 2-vuotiaan tasolla. No, mikäs nyt pani tommosia ajattelemaan? No kun on niin monta semmoista asiaa, jota mä en millään käsitä. Joo, no niin kuin, mikähän niin kuin esimerkiksi? No niin kuin esimerkiksi toi teidän naimisiin meno, kun mun mielestä te ootte niin kuin mahdottoman epäsuhtainen pari. Täh? Niin, mä haluukin nyt äiti kysyä sulta, että oliks sun ihan pakko mennä ton kans naimisiin? No nyt tämpä ei tommoinen ollenkaan. No kyllä, mun mielestä tuolla äitin pärställä olis saanut varmaan paljon komeempaakin jätkää. Nyt tämpä, heti hiljaa, kato, eihän sit mitään hyvää. Minkä takia hiljaa? Lasten suustahan se totuus kuullaan. Niin, ja humalaisten. Lasten ja humalaisten suusta totuus kuullaan. Niin just. Niin, et oliks sun ihan pakko mennä ton kans naimisiin? Ei mun ollut pakko, mutta ton oli kyllä pakko. Katsos, kun sinun isi oli aikoinaan niin kauheissa veloissa, että sinun oli pakko päästä naimisiin jonkun semmosen kanssa, jolla on paljon rahaa. No mitä nyt lapsille tommosia puhut? No hän kysyi. No siinä sitä ollaan. Mähän arvasin, että on pakko. Mulla on koko ajan ollut semmonen tunne, että mä oon niin sanottu epätoivottu lapsi. Mikä nyt saa noin älyttömiä päättelemässä mukaan epätoivottu lapsi olet? No sitä, kun mä en ollenkaan tiedä, kumpi teistä on vahvempi. Isukki vai äiti? Että mitä? No sitä vaan, kun te ette piti järjestää mitä tosi kivaa lapselle. Niin kuin semmoista kunnon tappelua keskenänne. Sanoitko sinä tappelua? No niin just. Kun kaikki kaverit sanoo, että ne tietää, kumpi niillä on vahvempi, isukki vai äiti. Ja mulla ei ole siitä minkäänlaista tietoa. No eihän nyt tommoista tarvitsekaan tietää. No kyllä tarvitsee tietää, kun kerran kaveritkin tietää. Kato, tää Jukkalan kake faija, se on paljon vahvempi kuin se äiti. Paitsi silloin, kun se äiti pääsee yllättämään niin kuin takapäin. Ja Toukolan väkeen perheessä asiat on taas ihan päinvastoin. Kun sen väkeen äiti suuttuu, niin faija on ihan vastaantulija. Ja sitten taas tää Keuhkolan myös sen äiti, se on hyvä väistelee. Väke sanokin, että se on ihan ilmiö siinä. Se vaan väistelee koko ajan, kyttää semmoista sopivaa rakoa. Ja sit kun se löytää sen raon, niin sit se vetää se. Ja nyt tämppä loppu, tämmöstä jutut kerta kaikkiaan. No niinhän, sitä sanotaan aina epätoivotulle lapselle, että nyt on jutut loppu, kun ei välitetä yhtään mitään hauskaa järjestää omalle lapselle. Ja kyllä se niin on, että tämmönen kersa, se tarvitsee pikkusen väkivaltaa joka päivä. Ja kun ei sitä enää televisiosta tule, eikä kotonakaan viittitä edes huitasta, edes ohi meni silloin tällöin, niin pitääkö sitä sitten lähteä meikäläisen kadulle tappelee? Onko se semmonen parempi, hä? Kysyy vaan tämmönen yksi vähäpätönen epätoivottu lapsi.